Huovila pitää palloa pelissä. Keskeltä löytyy Dahlström. Dahlström, Huovila. Huovila, takaviistoon. Nyt on Luisilla paikka. Laukoa Ylönen taustalla. Hyppönen yrittää vielä, mutta ei saa tuosta flipperistä palloa hallintaan. Urgensin yritys ja Dahlströmin keskitys. Laitinen puskee ja siinä on tämän ottelun avausmaali. Joel Laitinen pääsee puskemaan vapaasti Dahlströmin mainiosta pallosta. Ja näin siirtyy Ömpe. 6 peliminuutin kohdalla johtoon. Aivan vapaana on Joel Laitinen. Toppari parin Akimme Sairisen kanssa siellä luuti. Ja pääsee nyt maalin makuun. Ömpe jatkaa nyt tehokkaita otteitaan. Erittäin tehokasta toimintaa siis jarrua vastaan viime pelissä. Nyt on sitten mahdollisuus Salpalla samaan, mutta Porta nosto. Miyamoto boksissa koittaa jatkaa. Honkahalilla venyy alakulmasta. Koki Miyamoto. Taini on keskitys ja Grönlund puskee yläkulmaa kohti ja onpa hieno maali Salpalta. Frans Grönlund ja myös Salpa onnistuu kulmapotkusta maalin tekemään tässä ottelun alkuhetkillä. Kuten onnistui Ömpe hetki sitten, Grönlund liikkuu ja nyt on puolestaan Frans Grönlund aika vapaana siinä. Porta. Tainio pelattavaksi. Nyt on Tainiolla paljon tilaa. Laittaa saman tieneen Garrettille lainalle. Garrett maalin eteen hienosti Salpa tilanteen pelaa. Laitinen pääsee kuitenkin katkomaan ennen kuin pallo tulee Olli Jakoselle. Tainio seuraavaa keskitystä lähettämään. John on taustalla. Jatkomaalin eteen. Jakonen taistelee. Jakonen yrittää sieltä ahtaasta, mutta ei saa kunnon laukausta aikaan. Porta eteenpäin. Jakonen ottaa pallon haltuun, laittaa pystyyn Miyamoto. Miyamoto paikassa ja Koki Miyamoto jälleen hakeutuu upeasti pelattavaksi. Nyt pystysyötä lähde tavoitetaan ja Miyamoto laittaa pallon verkkoon. Salpa johtaa 2-1. Tässä nähdään. Miyamoto lähtee liikkeelle. Sieltä Olli Jakonen tarjoilee pallon mainiosti linjan taakse. Ja näin Koki Miyamoto. Ensimmäinen maali ykkösliigassa. Ja Suomen kentillä. Nyt Dahlströmin kautta ja vasemman laidan kautta seuraava tilanne rakennetaan. Hyppönen pystyy Urgense, on paitsi jossa avustavan lippu ylhäällä. Joten tämä Ömpeen ihan mukavan näköinen rakentelu ei tuota tulosta. Huovila lähtee etenemään, etenee edelleen. Pari sinipaitaa maalilla, Huovila koittaa nopeasti kääntää ja hankala pallo Mikkoselle, joka huitoo sen päädystä yli. Sitten Dahlströmin keskitys liikkeelle. Mikkonen nyrkkeilee taustalta, lähtee matala laukaus ja lähellä on mennä. Mikkonen kuitenkin torjuu sen sinne sivuun. Ja näin kuihtuu tämä tilanne. Dahlströmin matala pallo siihen etualueelle. Taas tippuu Heinoselle taustalle. Laukaus lähtee. Nyt se blokataan hyvin. Uusi pallo boksi. Siinä on paikka. Vielä Jodeng ei saa sisään. Ei saa ajaa Jodeng huippupaikasta sisään. Sairiseltä ei ole siirtää vielä. Jodengilla on kyllä siinä huipputontti, mutta ja MPn pitää nyt sitten saada takaa joa myöskin käyntiin. Sillä oli tuossa ihan kelpovaiheita äsken, mutta nyt on hyvä paikka Salpalla, eikä ole kaukana. Huovila kääntömaalin eteen. Taustalle tulee siinä paikka. Mikkonen torjuu tämän jatkoyrityksen, joka tuli sieltä, jos oikein näin, niin Urgensin päästä. Ömpe käy lähellä. Ei saa kuitenkaan palloa verkkoon. Iiro ei ole pallossa. Tässä vielä Huovilan pallo. Huovilan toimituksetilanne jälleen tulee ja Urgens tulee sieltä taustalta. Mutta Mikkonen ehtii pallon pelastamaan ennen kuin se maaliviivan ylittää. Etualueelle tutusti tulee pallo maalin eteen. Sieltä jatko tulee ja
Grönlund pelastaa sieltä blogillaan tämän laukauksen. Lehtonen keskittämässä. Lehtosen korkea pallo, se tulee, Mikkonen nyrkkeilee ja näin laittaa Niinimäki pillin suuhunsa ja Salpa pääsee juhlimaan 3 pistettä. Se jatkaa nyt voitokkaita otteitaan päihittämällä MPn 2-1 Hurskin sunnuntai-illassa. Maukkaat pisteet Salpalle. MPlle nyt parin voiton jälkeen tappio